kaikki alkoi siitä, kun tämän tekijän aloitteleva teologi Harari Suomen vaelluksen keskitiessä synkkää metsää pitkin polulta oikealta poikenneena. Hän oli kuitenkin siellä tarkoituksella. Hän oli painut peltotietä synkkään metsään päästäkseen maailmalta piiloon. Maailmalta, joka katsoi hänen selkäänsä, kunnes se katosi maailman näkyvistä. Metsässä teologi näki yhtäkkiä kiven, joka antoi hänelle silmänräpäyksellisen oivalluksen. Ja jostain kuuluvat sanat: tämä on kallio, jolle rakennan seurakuntaa. Sitten teologi alkoi tutkia kiveä ja sen ympäristöä tarkemmin. Hän alkoi kiinnittää huomiota eri esineisiin, kiviin, rakenteisiin, muotoihin, väreihin, viivoihin ja tulkita niitä merkiksi jostakin, joka ei ollut aivan näkyvissä. Kuin itsestään hän lopulta päätyi paikan kenties keskeisimpään kohtaan, jossa yhtäkkiä hän huomasi erilaisten pyhien merkkien ympärillä itseään kaikkialla. Hän tunsi seisovansa alttarin edessä. Ja hän alkoi katsella sitä kuin alttarin maalausta tai korkokuvaa. Ja hän alkoi erottaa lisää muotoja. Hän löysi kiven huulet. Ja hänet vastasi, hän valtasi halu ottaa kivi vastaan rakkaudella ja elyydellä ja ymmärtämyksellä. Ja kiven suudelmasta saada uuden suunnan. Mutta minne? Peltotietähän oli jo kulkenut pitkään ja metsässä harvailut. Kivi tuntui pudonneen jostain korkeammalta. Ja hänen ympärillään olevat temppelin muodot kuin itsestään tarjosivat uuden suunnan. Hän ajatteli, tuossa on taivastie, joka hän tiesi saksaksi olevan Himmelweg. Ja alkoi vaivallinen kiipeäminen, kunnes hän pääsi kiven lain kynnykselle, jossa hän alkoi empiä ja tulla siihen tulokseen, että ehkä kivi ei ollut tarkoitettu huipulle asti kiivettäväksi. Ja ehkä hänen osansa, että kenenkään osa ei olisi olla kiven yläpuolella, asettua sen herraksi, kuninkaaksi. Hän tunsi, että se ei kerta kaikkiaan olisi hänenlaistensa olijoiden paikka, eikä sijoita, eikä istu. Yhtä vaivalloinen oli matka alas. Hän oli kuitenkin kokenut nousussa ja laskussa jotain, mikä sisälsi seuraavan teon ja ajatuksen sijaan.
selvästi löydettävä, merkittävä, sanottava julki päivän sana, joka tuli hänelle aineellisen kappaleen muodossa. Ja taas kaikki sanat tulivat yhtä aikaa. Ja veistän sinulle uudet luut. Ja varmaksi vakuudeksi hän tiesi heti, että se olisi asetettava oikealle paikalle, joka oli alttarin edessä, kaikille merkkinä. Teologi löysi maasta aineen sauvan ja epäilemättä sotisi hengenmiehen käteen ja toisaalta symboloisi yhden instituution asemaa ja valtaa merkitä. Rajuin otteen hän tarttui sauvaan ja asetti sen oikealle paikalle, tai sille paikalle, johon hän kuvitteli sen kuulun. Teologi näki jotain, mikä vahvisti, että hänellä oli ollut tietty oikea intuitio. Ylväs, joka vasten hän asetti sauvan, heitti varjon päivän sanan, päivän saarnatekstin kohdalle, mutta se ei tuota sanaa pimentänyt. Uudella varmuudella teologi ryhtyi seuraavaan tehtävänsä. Pyhän ilmansuunnan eli idän määrittämiseen. Se oli helppoa, koska oli keskipäivä edeltävä hetki. Hän tiesi, missä aurinko oli, ja sen myötä pystyi käyttämään sitä kompassisuunnan osoittamiseen, pyhän suunnan osoittamiseen. Sen jälkeen, kun ilmansuunnat oli määritetty ja teologi ymmärtänyt, että alttari oli hänestä ollut pohjoisen suuntaan, ja että idässä oli vain aukea tyhjyys, mutta että länsipuolella auringonlaskun entropian puolella oli vielä tutkittavaa. Ja sieltä löysi Oitis olioiden joukkion, eli joukon olioita, joilla ei ollut mitään muuta yhteistä nimittäjää kuin niiden oleminen. Mitään muuta ne eivät jakaneet kuin olemisen. Teologi muisti opinnoistaan, että jotkut väittävät, ettei maailmalla olioiden, vaan tosiseikkojen kokonaisuus. Kauan katseli hän olioiden joukkiota ilman, että olisi päässyt ajatuksissaan pidemmältä. Samalla häntä alkoi askarruttaa, mikä koko ajan ajatteli hänen sisällään ja mikä puhui sanoja hänen tajunnassaan. Mistä tuli totuusoivallus ja olemisen tavoitteet? Ei selvästikään mistään aisti todellisuudesta hänen ulkopuoleltaan. Mikä siis puhui? Hän alkoi tutkia asiaa ja päätti katsoa itseensä. Ei peiliin, vaan sydämeen. Sydämeensä, niin kuin sanotaan. Ehkä koko voima
tavoittaa totuus tuli hänestä itsestään, ainakin hänen itsensä kautta. Hän mietti, minne tämä voima häntä johdattaisi ja mikä olisi yleinen asioiden kulku tästä eteenpäin. Tämän ajatuskulun kautta hän lankesi seuraavaan oivalluksensa ja näkyy sen. Hän näki kaksi palannutta oliota, Hiiloksen ja myös itsensä Hiiloksena kuolleena ruumiina, loppuun palaneena. Hän sekä oli maassa palaneena ja kuollon kankeuteen vajonneena, että myös näki itsensä ja ketään ja kaksi oliota. Ja sitten hän avasi silmänsä, vaikka oli vielä kuollut. Mitä kuollut näki? Taivaassa oli aukko juuri hänen kohdallaan, hänen yläpuolellaan. Ja silloin muisti teologi yhä kuollut. Ja hänen isoäitinsä oli aikoinaan hänelle ennustanut. Joskus teologi näkisi, miten hänen isoäitinsä olisi maan ovessa ja katselisi ylöspäin puiden latvoja kohden ja kuuntelisi honkien humina. Tämä kaksoisvisio rauhoitti sielun ja silmät sulkeutuivat. Sielu jätti oman luotonsa ruumiin. Mutta sitten hän käsitti olevansa myös sekä isoäitinsä että omissa hautajaisissa. Ilmankos hän oli tuonut mukanaan kukkia. Hän oli sureva omainen, niin kuin hän olisi ollut isoäitinsä hautajaisissa, jos olisi uskaltanut niihin mennä ilman pelkoa sukulaisista ja perheistä. Tällä tavoin teologi siis lopulta osallistui isoäitinsä hautajaisiin. Hän oli hautana äärellä kauan vaihtia. Pois palaneita ja pois nukkuneita hän kunnioitti kuplaa.
Sitten muisti hän opiskelleensa, miten otetaan vastaan ne pyhät tehtävät, mikä kuuluvat näihin pyhissä paikoissa toimitettaviin menoihin. Hän otti ylleen pyhän vaatteen ja alkoi valmistautua tehtävänsä. Hän valkesi papin osaan ja papin olemiseen. Hän yritti kuvitella, millaista olisi olla sielujen paine, kaitsija, määrätietoinen, ankara, lempeä, kaikkea mitä tehtävä vaatii. Tähän vaatisi, että aina muille osoitettaisiin oikea suunta, hyvä suunta. Ymmärtämättömille, jotka eivät sitä muuten käsittäisi. Heti ensimmäisistä tehtävistä, joita hän koitti suorittaa, hän käsitti niihin liittyvän raskauden ja rasituksen. Ja sen, että hän joutuisi ottamaan osaa ihmisten suruun yhä uudelleen ja uudelleen. Hän mietti, olisiko tunne aitoa vai viran puolesta. Hän toimitti siunauksia sanoille ja teoille, otti niitä pois, torjui pahoja henkiä, oli henkivoimien herra, yritti olla. Yhä kuitenkin raskaammalta tuntui työ. Edes suunnelma, joka hän oli teologina ennen pappeuteen vaipumistaan, tehnyt spontaanisti, tuntui nyt vieraannuttavammalta. Jos kohta siitä välittyi vakaumus siitä, että seuraavaksi olisi tehtävä. Hän siteerasi Shakespearea, oh heavy burden, oi taakka raskas. Vielä raskaampaa olisi kuitenkin luovuttaa paimenen sauva toisiin käsiin. Näin ajatellen ja nousun vaivoista tietoisena, hän lähti jälleen taivastelemaan. Se tuntuu nyt jyrkemmältä ja pitemmältä kuin koskaan. Ja jopa pyhä vaate alkoi painaa. Hän katseli taakseen, mietti omaa asemaansa maan ja taivaan välillä. Kun hän palasi, hänellä ei enää ollut sauvaa. Taakka oli poissa. Uudenlainen nöyryys asettui teologipapin mieleen. Hän meni olijoiden joukkion luo ja alkoi kuunnella. Hän kuunteli pitkään rubattelua, joka hukkui
kasvavan entropian häiriön. Kuitenkin hän Leoni kuunteli, kuin kaitsi olijoita Saulallaan. Tai pyhitti ja otti pyhystä pois. Ja alkoi koittaa lopullisen oivalluksen hetki. Hän tajusi olevansa itse olijoiden joukossa. Yksi olio, jolla ei ollut muiden olioiden kanssa muuta yhteistä nimittäjää kuin oleminen. Ja niin pappi, häneksi muuttunut teologi ja tämän tekijä ja olioiden joukkio olivat kaikki, eivät yhtä, mutta kuitenkin rykelmänä toisissaan kieppuen kokonaisuuden osina. Samanarvoisia? Ei. Samankaltaisia? Ei. Ja kuitenkin olemassa. Muisto jäi, uhri jäi ja myös uhraaminen jäi. Kiintynyt tekälle lähti mukaan. Nada de esto.